Joo, moi. Mä tulin tänne ulos kävelemään. Ihan kiva ilma. Vähän sataa. Joo, mut meenpäs tänne nyt. Ehkä täällä löytyy jotain. Ehkä täältä vois löytyä jotain kivaa. Vois ehkä löytyy. Oho! Mitä tää on? Hartwall, Jaffa, jouluomena. Joo, näyttää ihan hyvältä. Kiva kuva tossa on. Mut maistetaan tätä näin nytte. Joo, ja hyvän makunen on. Ihan hyvän makunen, mut vähän teollinen maku. Ja siitäkin voisi antaa vähän miinusta, kun täällä ei ole joulu vielä ja tätä on niinku täällä myynnissä ja tollasta löytyy kaikkialta. Siitä miinusta. Sit tossa taitaa lukee juuläppel. Mitä se niinku ruotsiksi lukee, vaikka asutaan Suomessa? Niinku kesäkuun omena. Mitä se nyt on? En mä ymmärrä. Mut 4,5/5. Ei maistunut salami tos. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Moi!